Tervehdys mun puolesta myös. Oikeastaan tuon juhlan jälkeen niin on aika kiva katsoa, ettei tiedä tänne näin moni. No niin, nyt tuleekin sitten pääsen mielenkiintoisin niin aihe. Päästään suoraan päihteistä palkkoihin. Ja sitten sen verran tässä vielä lopuksi mainostan, että on niin kuin alku jo sanoi, että Super on hyvin monessa työryhmässä mukana. Muuten, jos miettii alaa, niin tämä kumminkin työllistää hyvin ja koulutusmahdollisuudet on laajat. Ja vaikka mulla itselleni tämä niin kun opintopaikan valinta oli vähän kiireinen, niin mulla oli tavallaan niin kun turvallinen siinä mielessä, että mulla on ensimmäinen vuosi tässä tällaista niin kun, tutustun eri aloihin, alueisiin ja sitten voin tehdä valintani siihen.